Härkösen Jarno tässä moro. Ja tänään tehdään semmonen 5 minuutin tehokas koko kehoa avaava flow-harjoite. Eli tällaisia harjoitteita on hyvä tehdä joka päivä ja vaikka ennen harjoitusta, niin saa hyvin sen kehon virtaamaan joka suunnassa, saadaan lihaskalvoja auki ja hyvä lämpö sinne kroppaan. Ja lähdetään ensimmäiseksi liikkeeseen sellaista isommalta rullausliikkeestä, otat jalat vähän leveälle, kurotat korkealle, tekemään sivutaivutusta ja täältä, kun olet mennyt tarpeeksi sivulle, niin pyöristät ja rentoutat itsesi. Eli koetaan mennä sivulle kohtuu pitkälle, jonka jälkeen pyöristetään ja rentoutetaan täältä. Ja hengityksen voit ottaa mukaan niin, että sisään hengityksellä teet pituutta, ulos hengityksellä rentoutat itseäsi sieltä. Ja muistat olla sellainen lempeä sille keholle, eli lähdet rauhallisesti siellä liikkumaan ja sitä mukaan kun liikeradat kasvaa, keho lämpiää, niin sit voidaan vähän tehostaa sitä. Muutama kierros vielä. Hyvä. Sitten voidaan tehdä hyvä kierto, jossa astutaan toinen jalka eteen ja voidaan suoristaa, pitää suorana se jalka, vastakkaisella kädellä lähdetään kiertämään, pyöristämään rankaa, tulemaan sinne jalasta jopa ohi leukarintaan ja avaamaan. Eli ota keskustaan tuen, kierrät sieltä takaviistoon. Täältä alas, keskustaan tuki, alaviistoon. Rullaat alas, avaat. Ja tätä lähdetään rullailemaan mukavasti, pehmeästi ja sitten kun se tuntuu liikerata hyvältä, keho lämpenee, voit kurottaa vähän pidemmälle. Takana muista kääntää kämmentä kohden kattoa. Saadaan sieltä käden linja myöskin hyvin mukaan. Ja sitten vaihdetaan toinen puoli. Eli alaviistoon rullaat, sieltä keskustan tuki, aukaiset takaviistoon. Totta kai näissä kaikissa liikkeissä tulee muistaa, että jos nyt on niitä selkävaivoja ollut, niin pienemmällä liikeradalla, mutta selkä tykkää liikkeestä. Sitä pitää liikuttaa, kiertää. Se tekee hyvää meille. Eli aina vältetään sieltä sitä kipua ja haetaan itselle sopiva liikerata. Hyvä. Nyt pitäisi tuntua olevan, että olisi semmoinen mukava lämpö vähän päällä, kun ollaan lähdetty tekemään liikettä. Sitten mennään vähän sinne etu- ja takaketjulle. Eli voidaan rullata täältä alas, leuka lähtee ensin, hartiat tulee sisäkiertoon, polvet suoristuu täältä ja sinne jalkoja kohden kenties sieltä läpi. Täältä voit lähteä rullamaan ylös, otat keskustaa hyvää tuen, pusket vähän kohden kattoa, tee kevyt taakse taivutus sieltä. Rullaillaan alas, täältä pusket kohden kattoa, kevyesti taivutat. Ja voit jatkaa tätä liikettä taas sitten vähän pidemmälle, sit kun tuntuu sopivalta. Alas pyöristä, hyvin ylös tuut, pusket. Eli suojaat aina sun alaselän. Vältä taivuttamista sieltä, pituutta, rintarangasta vähän taaksepäin. Rullaillaan vielä muutama kerta. Hyvä. Nyt on saatu jokaiseen suuntaan vähän kehoon liikettä. Sitten avataan vielä vähän lapojen seutua, koska se on tosi monella tärkeä. Niska-hartiaseutu menee kipeäksi. Voidaan lähteä tekemään lapojen loitonnusta ja lähennystä. Rankaa vähän liikettä mukaan. Ikään kuin halaat isosti, pyöristät täältä lapoja, rutistat lapoja yhteen. Halaat, loitonnat, täältä näin, pusket yhteen. Lähdet tekemään isoa liikettä, veri kiertämään sinne. Tekee oikein hyvää. Muutama vielä. Koetat rutistaa hyvin siellä takana. Ja sit avaat vielä kädet sivulle. Ja tää on semmoinen liike. Lähdet tekemään sisäkiertoa ja aukikiertoa sieltä hartioista. Jos on olkapäät kireenä, varsinkin se etuolkapään seutu, niin voi tuntua kohtuun napakaltakin. Mutta tosi hyvä öljyävä liike sinne alueelle. Tätä hetkeä aikaa voit huomata, jos tätä teet vähän pidempään, että kohtuu napakalta tuntuu.
mutta tää on hyvä herättely sinne seudulle. Sitten vielä pienet pyörittelyt vaan, niin näillä liikkeellä aika nopsasti 5 minuutissa keho hyvin lämpimäksi ja huomaatte heti, että kun tuntuu hyvältä. Ei kun kokeilemaan.